oli vähän heikko hapes. Paremmas kuin tää. Sekin savuttaa mut. No. Se on yläpuolella, missä se on? Hyppäs alas. Kun okay, mennään tekee toi tehtävä, otetaan toi helo. Se varmaan menee. No. Ai ai. Tästä alkaa ajaa. Ajoit mun kaveri. Käy ylhäällä kans. Mulla ei enää snappeikään. Downi. Tappo. Ja nyt se tulee sieltä ylhäältä. Tulee ylhäältä. On mun kanssa saman tason. Noin. Näkyy nimittäin tossa ekas kerroksessa seinän läpi. On niin mitun daivet on seinän vieressä. Frag, going out! Mere vaan. Under heavy rain here. Se olikin helppoa. Ne oli aika retuja oikeesti. Oranssiin ammutaan. Tappoja vaippi. Tuolla rinteessä. Ammutaan. Siellä on toinenkin. Over here. No. Over here. Jesus, ampui joku mua. Allied UAV overhead. Hunt them down. Vasta toisen. No ja täs. Ammui ohi. Yksi vaippi, mutta oli eri tiimi siinä. You're losing ground. Move it. Made contact. Made contact. Need that extra. Laita pressi siihen päälle. Tapoin sen. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Contact happening here. Fracki. Os. Engaging shooter. Joku on ihan helvetin kaukana ampunut. Appa. Tässä on kaveri. Tulee mun perässä, tulee mun perässä. Down. Selvä. Tule muhu, tule muhu. Sä rupesi jotain päteä, että se on one shotis. Eikä oo. Mä olin one shotis. Siihen UAV myös. Hyvä. Hoidellaan noin. Tää on kiva, kun pystyy jahtailemaan vähän jengiä. Taas sen verran hyvä drive olla. Näkyy tosi ikkunassa aina välillä. Katsotaan, että ne tulee vaan tuossa. Tappo. Helppoa, kun sen osaa. Käy se ostaa uusi UAV. Pistä yhden UAV ja osta pressi. Onko sulla nyt joku vielä? Ei, mulla ei mitään enää. Mä ostan pressi sulle. Sori mä. Okei, me nähdään kaikki. Bountilla on yksi. Tää tulee kohti. Tulee kohti. Tää holleen. Tos. Hyvä. Se kaveri on siinä jossain holleen. Sait se? Eh, joku muu ampui sitä. Tulee ylös, se tulee ylös. Mist? Sun luokse tulee äijä. Siitä ihan oikein. Over here. Siis sun vieressä on äijä. Ja siinä talossa. Niin alapuolella on kanssa. Tulee takaa, takaa tulee, takaa tulee. Tämän mä tapan, hyvä.
Tässä tässä alapuolella nyt. Alapuolella nyt. Mä leittaan, mä leittaan. No vanssa, vanssa. Mä oon edot nopee. Sieltä, sieltä jäi pressi. Tos. Downi. Tappo. Miks ei täällä pistänyt nassee päähän, vaan rupes vaan vittu yskii? Miss? Go downis. Joo, mä tapan sen, noin. Täältä tulee, munkka, mun vieressä. Rätti. Joo, vaippi. Kaks ykkönen. Toinen kaveri on varmaan, se juoksi tuolla. Joo, se juoksi sinne alaspäin. Se juoksi sinne alueelle niinku. Mulla on snappi sitten. Ampuu, en tiedä. Mä pistän pressi. Pistä vaan. Voit periaatteessa ehkä hiilaa kun mä... No se meni sinne alas jo. Joo, mä sain kräkättyä se, että jos ei sillä ole armor boxiin, niin sillä on aika tukalat oltavat. Miss? Ei vaan, ei mä heitin sen vaan. Mä kärkyn vaan. Mulla on muniboxi. Hei! Joo, menee tossa. Tossa alapalo. Tulee varmaan tästä ylös. Joo, crackeis. Ja mä oon downis. Mulla on plateit. Hoida mä haluan. Nice. Se oli niinku kaikki meni nappiin kerrankin. Ei vittu, sä menit ohi. Menit, mulla oli 7 plus 6 ja nyt sulla 9 ja mulla 8. Kyllä.